Venäjällä toimivan Inkerin kirkon piispa Ivan Laptev aikanaan jo pastorina toimiessaan otti pussipysäkiltä kyytiin miehen ja vei hänet toivomaansa määränpäähän. Mies ihmetteli tätä hyvää tekoa suuresti ja lopulta päätyi Kelton seurakunnan jäseneksi. Olen monesti rajaa ylittäessäni ottanut kyytiin tuntemattomia ihmisiä ja samalla päässyt julistamaan heille evankeliumia. Kerrankin eräs venäläinen nainen sanoi lopuksi, että tuli jotenkin parempi olo. Hyvät teot eivät aina vaadi meiltä suuria ponnisteluja. Nuo edellä mainitut kyytiin ottamiset vaativat hiukan rohkeutta, mutta ne eivät vie meidän aikaamme. Hyvät teot voivat olla vaikka toisen auttamista, kun auto on jäänyt lumeen jumiin, tai vaikka vanhuksen ostosten kantamista. Hyvät teot vaativat vain sitä, että on avoimin mielin ja kulkee arjessa rukousten siivittämänä. Lähetystyössä monilla hyvillä teolla voi olla erikoisiakin taustatekijöitä. Eräs ystäväni, joka on toiminut Suomen armeijan tulkkina ja kohdannut monia venäläisiä kenraaleja, on aivan varma siitä, että Venäjän rajalla ollessani olen kohdannut myös Venäjän turvallisuuspalvelun agentteja. Itse en ole siitä ihan niin varma. Varmaa on kuitenkin, että esimerkiksi Pasi Hujanen on toiminut turvamiehenä, kun vanhukset ovat hakeneet eläkkeitään tai venäläisissä kylissä suojannut heitä juopoilta. Kaikissa näissä toimissa on taustalla Jeesus Kristus, joka toimii meidän kauttamme.